Se on ihan aitoilla shidi. Tiedätkö? Skenen paskinta paskaa niinku oikeesti. Vitu räkikset. Joo. Aipi vittu edelleen rykimäs meta. Jäbät kyllil heittää rotta myrkkyvetojen seka. Kela asiat yli edelleen taatusti dopey. Vihaajat houri ku venstä koode liian low key. Edelleen nisti flow, millä mä leijun. Vasuri tiputtaa mut oikeesti tulee hammas keiju. Studiol heilu ja räbätaso nousee enemmän. Liian iso eikö sitä ei aliska kevennä. Passikka rotta sekä eikö leva räki Suomen poli. Vittu, sä ja sun kaverit siitä tätä siinä ja sun kräkä siinä ja sun vitu paskat läpät ota mallia pelle ja tsiigaa tätä asia tyyli klikki ja Suomen paras räpä. Sanotukset painaa ku 2 kiloa piiri, sun riimit on shidi joka kerta vaan äänkytät mikis eikä minist leveli ero. Me katotaan kehäs, kato ympärille kuinka moni teistä vittu heräs. Pakko ne fakta, tulos on vittu päästä. Totuus on ettei vasikat uutta päivää nääkään. Huora penikka, asiat ylimäärää. Me ollaan skenen kuninkaat, pitääkö vielä vääntää? Mitä? Joo. Märätä tahti sekä tasotavat tarjotaan. Muutimme peukaloja elää meidän varjossa. Vitu vaihokkaat, eikö me perille vituttaakseni teet? Me ollaan räppiskene elite. Mun pitäis muka nostaa mun vitu tasojani. Mun pitäis muka muuttaa mun vitu tapojani. Mun pitäis muka tarjota vikoin rahoillani. Haistata vitut enkä ois vittu pahoillani. Mistä tää johtuu? Tulkaa jonos vastaan. Ei siedä paskaa vaikei sun piirisäädöt natsaa. Me himaa kasvaa.